Joo, kuulkaapa. Tässä on pullo kaloja antistressiä ja arvakkaas mitä. Kyllä eilen oli semmonen päivä, kun tuli psykologilta, että kyllä vähän tarttis antistressiä ottaa, mutta ei tänään. Tänään on itse asiassa hyvä päivä. Mutta eilen oli vähän semmonen päivä, että olisi tarttinut antistressiä ottaa. Ihan oikeesti. Kun sitä ihminen ymmärtää, että kuinka paljon siellä on ongelmia, niin tarvitsee ottaa antistressiä. Mutta meikäläisen parantumisen kannalta on hyvä asia. Ja sitten, ettei olennainen unohdu. Mä olin jo lopettamassa, mutta kaikkea hyvää kaikille.